Prisman suutari Tommi tässä terve. Tänään koodataan uusi avain Opel Astraan vuosimallia 99. Asiakkaalta kaikki avaimet hukassa, joten ollaan hankittu merkki liikkeestä, jyrsintäkoodi ja PIN-koodi tähän kyseiseen autoon, jotta päästään kirjautumaan järjestelmään. Elikkä lähdetään liikkeelle. Koodauslaitteena Smart Pro Advanced Diagnosticilta. Elikkä Vauxhall Opel Astra 98-2004. OPD-pistoke löytyy keskikonsolista. Ja lähdetään etenemään. Elikkä ensimmäisenä, nyt kun meillä on PIN-koodi löytyy, sitä ei tarvitse lähteä lukemaan, vaan me edetään suoraan ajoneustopuolelle ja yhdistetään laite. Ollaan jyrsitty avain merkkiliikestä saadun koodin mukaan ja päästään tällä etenemään. Virrat päälle. Aina hyvä tarkistaa, onko vikakoodeja. Vikakoodeja ei ole. Lähdetään liikkeelle lisäavaimet kohdasta. Virta pois. Virta takaisin päälle. Ei haluta käyttää tallennettua koodia. Nyt kun meillä on maahantuojalta saatu koodi, syötetään se laitteeseen. Pääsy myönnetty. Avaimia järjestelmässä ohjelmoituna 2 tällä hetkellä. Virta on päällä. Virta pois. Virta päälle takaisin. Jälleen kerran virta pois. Ja avaimia ohjelmoitu 3. OK. Kytketään laite irti. Kokeillaan lähteekö auto käyntiin. Kyllä, käynnistyy. Eli tämmöisessäkin tilanteessa, kun kaikki avaimet on kadotettu, niin melko moneen auton merkkiin ja malliin pystyn tekemään avaimet. Lähinnä tarvitaan vain maahantuojalta jyrsintäkoodi, jolloin päästään tekemään oikeanlaista urat auton avaimeen, eikä tarvitse virtalukkoja eikä ovenlukkoja vaihtaa. Ota yhteyttä, jos sinullakin on vastaavanlainen tilanne tai tarvitset vain vara-avaimia. Löydät minut Instagramista Prisman suutarin nimellä ja Facebookista myös. Käy tykkäämässä, jos sinun mielestä tämä oli hyvä video. Niin laitetaan jatkossakin tulemaan näitä. Kiitoksia.